Matti radiohaastattelussa. Huomenta ja tervetuloa Radio Selko-Suomen pariin. Minun nimeni on Sanni. Tänään meillä on täällä studiossa erikoisvieras. Tervetuloa Matti. Huomenta Sanni. Ja kiitos kutsusta. On todella mukava olla täällä. Miten sinun aamusi on alkanut? Oikein hyvin, kiitos. Heräsin aikaisin jo kello 6. Sitten join ison kupin kahvia. Suomalaiset rakastavat kahvia. Kuinka monta kuppia sinä juot päivässä? Se on totta. Minä juon yleensä 3 tai 4 kuppia kahvia. Aamulla 2 kuppia ja iltapäivällä 2 kuppia. Minä juon usein teetä, mutta minä syön aina hyvän aamupalan. Mitä sinä söit tänään aamupalaksi? Söin kaurapuuroa ja mustikoita. Se on minun lempiaamupalani. Se antaa paljon energiaa päivään. Kuulostaa tosi terveelliseltä ja herkulliselta. Suomalaiset syövät paljon puuroa. Kyllä. Ja puuro on myös edullista ja helppoa tehdä. Miten matka tänne studioon meni? Matka sujui hyvin. Tulin tänne bussilla. Ulkona on aika kylmä sää tänään. Joo, on totta, että ulkona on kylmä. Mutta minulla on lämmin takki ja pipo. Se on tärkeää. Suomessa sanotaan usein, ei ole huonoa säätä, on vain vääriä vaatteita. Joo, olen oppinut tuon sanonnan. Ja se pitää paikkansa. Nyt minulla on aina hyvät talvivaatteet. Aivan totta. Tänään me puhumme sinun elämästäsi Suomessa. Oletko valmis? Olen ehdottomasti valmis. Aloitetaan vain. Kerro vähän sinun taustastasi. Kuinka kauan olet asunut Suomessa? Olen asunut täällä nyt muutaman vuoden. Aika menee todella nopeasti. Mistä maasta sinä olet kotoisin? Se on minun pieni salaisuuteni. Mutta voin sanoa, että lento minun kotimaahani kestää noin 4 tuntia. Mielenkiintoista. Miksi päätit muuttaa juuri Suomeen? Halusin kokea jotain uutta. Ja minä pidän pohjoismaisesta luonnosta. Mitä sinä teet täällä työksesi? Koulutukseltani minä olen insinööri. Kun tulin Suomeen, aloitin työt ison logistiikkayrityksen varastolla. Se oli raskasta, mutta opin siellä paljon. Varastotyö on varmasti hyvin fyysistä. Oletko vielä siellä töissä? Olen samassa yrityksessä, mutta minulla on mahtavia uutisia. Sain juuri maaliskuussa uuden työpaikan. Olen nyt tiimin vetäjä.
Paljon onnea, Matti. Se on hieno saavutus. Kiitos. HR-pomo Laura rekrytoi minut uuteen tehtävään. Myös minun vanha pomoni Leena on todella mukava ja auttoi minua paljon. Kuulostaa hienolta. Entä missä sinä asut nykyään? Asun kerrostalossa Helsingissä, Kallion kaupungin osassa. Tarkka osoitteeni on Kirkkokatu 1. Tykkään asua Kalliossa. Kallio on kiva ja eläväinen paikka. Millaisia sinun naapurisi ovat? Mulla on tosi mukavia naapureita. Teppo on urheilullinen ja pitkä mies. Me juomme usein kahvia yhdessä. Ja juuri äskettäin taloon muutti myös uusi naapuri, Anna. Kuulostaa siltä, että olet kotiutunut todella hyvin. Mutta mikä oli sinulle ihan aluksi outoa Suomessa? Varmaan hiljaisuus. Esimerkiksi bussipysäkillä ihmiset eivät puhu toisilleen, vaan seisovat kaukana toisistaan. Se on kyllä ihan totta. Me suomalaiset tarvitsemme omaa tilaa. Meillä Suomessa se on tärkeää. Ja tietysti se, että kengät täytyy aina ottaa pois, kun menee sisälle kotiin. Minun kotimaassani pidetään usein kengät jalassa. Koska ulkona on usein märkää tai lunta. Me rakastamme villasukkia. Minäkin omistan nykyään monta paria villasukkia. Jatketaan haastattelua. Minun on pakko sanoa, että sinä puhut todella hyvää suomea. Miten sinä olet oppinut kieltä? Kiitos paljon. Se on vaatinut todella paljon työtä. Olen käynyt kielikurssilla ja kuunnellut paljon suomenkielisiä podcasteja ja uutisia. Mikä suomen kielessä on sinun mielestäsi kaikkein vaikeinta ulkomaalaisille? Varmaan sanojen taivutukset. Suomessa on niin paljon erilaisia päätteitä ja sanojen muoto muuttuu koko ajan. Meillä ei ole prepositioita samalla tavalla kuin monissa muissa kielissä. Juuri niin. Esimerkiksi sana auto voi olla autossa, autosta, autolla tai autoon. Se on aluksi hyvin hämmentävää. Entä ääntäminen? Onko suomen kielen puhuminen helppoa? Hyvä kysymys. Ääntäminen on onneksi aika loogista, koska kaikki kirjaimet äännetään. Mutta kaksoiskonsonantit ja pitkät vokaalit ovat todella vaikeita. Yksi kirjain voi muuttaa koko sanan merkityksen. Voitko antaa jonkin esimerkin kuuntelijoille? No, esimerkiksi sanat tuli ja tuuli.
Tai vielä vaarallisempi esimerkki. Tapaa ja tappaa. Jos sanon, että Matti tapaa naapurin, se on mukava asia. Mutta jos vahingossa sanon, että Matti tappaa naapurin, poliisi tulee paikalle. Voi ei. Se on kyllä hyvin vaarallinen virhe. Täytyy olla todella tarkkana pitkien äänteiden kanssa. Kyllä. Ja sitten on vielä se kuuluisa KPT-vaihtelu. Se tarkoittaa, että K, P ja T-kirjaimet muuttuvat sanan sisällä. Aivan kuten sana kukka, mutta kukan, tai katu, mutta kadun. Juuri tuo tekee suomen kielestä vähän kuin matematiikkaa. Säännöt täytyy muistaa. Mutta minun paras vinkkini kielenopiskelijoille on tämä. Puhukaa rohkeasti. Älkää pelätkö virheitä. Suomalaiset ymmärtävät kyllä. Se on todella viisas neuvo. Puhutaan seuraavaksi vähän ruuasta. Suomalainen ruoka jakaa usein mielipiteitä ulkomaalaisten keskuudessa. Mikä on sinun suosikkisi? No, minä rakastan Karjalan piirakoita. Erityisesti silloin, kun piirakan päällä on paljon lämmintä munavoita. Nam, se on täydellinen välipala. Karjalan piirakka munavoilla on kyllä todellinen klassikko. Entä onko jokin suomalainen ruoka tai herkku, jota et voi ymmärtää? Salmiakki. En ymmärrä sitä ollenkaan. Karkin pitäisi olla makeaa, mutta salmiakki maistuu suolaiselta ja oudolta. Salmiakki on suomalaisten ylpeys, mutta ymmärrän kyllä. Siihen pitää tottua. Entä oletko maistanut mämmiä pääsiäisenä? Olen nähnyt sitä kaupassa, mutta en ole vielä uskaltanut maistaa mämmiä. Se näyttää vähän epäilyttävältä. Ehkä ensi keväänä sitten. Entä suomalainen luonto ja vapaa-aika? Oletko jo päässyt käymään perinteisellä suomalaisella kesämökillä? Kyllä olen. Ja se oli upea kokemus. Viime kesänä minun pomoni Leena kutsui meidän koko tiimin mökille viikonlopuksi. Kuulostaa mukavalta tiimipäivältä. Mitä teitte siellä? Me grillasimme makkaraa, saunoimme monta tuntia ja uimme järvessä. Minä opin siellä uuden tärkeän sanan, löyly. Saunominen on paras tapa rentoutua työviikon jälkeen. Uskalsitko heittää paljon löylyä? Aluksi sauna oli minulle vähän liian kuuma. Mutta kun kävin uimassa kylmässä järvessä, saunan lämpö tuntui sen jälkeen todella hyvältä.
Suomalaiset rakastavat sitä kuuman ja kylmän vaihtelua. Niin minäkin nykyään. Tänä talvena naapurini Teppo lupasi viedä minut kokeilemaan avantouintia. Olen vähän hermostunut, mutta aion kokeilla sitä. Vau, olet todella rohkea. Avantouinti tekee hyvää terveydelle, mutta se vaatii sisua. Meillä on aikaa vielä 1 tai 2 kuuntelijoiden kysymykselle. Täällä on viesti Carlosilta Espanjasta. Hän kysyy, Matti, mikä on sinun suosikkisanasi suomen kielessä? Oi, se on helppo kysymys. Minun suosikkisanani on no niin. Se on todella monikäyttöinen sana. Mitä se sinun mielestäsi tarkoittaa? No, se voi tarkoittaa melkein mitä tahansa. Esimerkiksi, jos onnistut jossain, sanot iloisesti ja lyhyesti, no niin. Jos jokin menee pieleen, sanot vihaisesti ja pitkästi, no niin. Se on täydellinen sana. Se on aivan totta. Sitten meillä on vielä kysymys Marialta Saksasta. Hän kysyy, mistä voimme kuulla lisää sinun elämästäsi Suomessa? Minun elämääni ja arkipäivän tilanteita voi seurata YouTubessa. Kanavan nimi on Simple Finnish Stories. Siellä on paljon helppoja suomenkielisiä tarinoita. Kuulostaa todella hyvältä oppimateriaalilta. Kyllä, ja jos haluaa opiskella enemmän, voi liittyä myös kanavan jäseneksi tai tulla Patreoniin. Sieltä saa kaikki minun tarinani PDF-kirjoina ja MP3-äänitiedostoina. Voit kuunnella minua vaikka bussissa. Mahtavaa! Laitamme linkit kuvaukseen. Kiitos paljon haastattelusta, Matti. Oli todella mukava jutella kanssasi. Kiitti Sanni. Minulla oli myös todella hauskaa. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Tämä oli Radio Selko Suomi. Oikein hyvää päivänjatkoa kaikille ja nähdään taas.